Infrarad on kasvanut voimakkaasti, eli yli 100% vuosivauhdilla muutama viimeisen vuoden. Lähdettiin selkeyttämään suuntaa ja tavallaan kirkastamaan sitä, että mitä infrarad on esimerkiksi seuraava 5 vuoden päästä ja tietysti vähän mitä sitten matkallakin tapahtuu. Eli tiivistettynä niin lähdettiin hakemaan selkeämpää suuntaa infraroadilla. Ulkopuolinen apu tuli, tai mahdollisuus siihen tuli vastaan tuossa syksyllä ja onneksi tartui siihen ja se oli hyvä ratkaisu. Ja toinen vaihtoehto olisi ollut, että suuressa viisaudessa niin olisi yksinäni lähtenyt tätä edistämään, mutta onneksi otettiin ulkopuolinen apu lähinnä uskottavuuden ja tietysti tämän prosessin läpiviennin kannaltakin, että se oli kyllä hyvä ratkaisu. Hyödyt oli suuret nimenomaan ehkä yrityksen itsensä ja henkilöstön kannalta, eli suunta ja toimintatavat ja vastuut ja kaikki oikeastaan selkeytyen. Määritettiin tavoitteet ja suunta ja matka niihin tavoitteisiin, välitavoitteet ja aikataulut ja vastuut ja kaikki käytiin läpi. Ja tietysti sit yrityksen kannalta esimerkiksi rahoittajien ja muiden silmissä niin tällainen laadukkaasti ja ammattimaisesti tehty strategia on kyllä todella hyvä apuväline ja antaa yrityksestä kyllä hyvän kuvan. Nyt on tilanne hyvä tämän vastuujaon ja muiden ansiosta, eli hommat sujuu paljon selkeämmin ja suunta on selvä koko henkilöstölle ja koko henkilöstö on ollut tässä prosessissa mukana alusta alkaen ja heidät on pidetty ajantasalla ja yhdessä tämä on tehty ja välivaiheet ja aikasaannokset on sitten aina esitelty tietyin väliajoin. Ehkä suurin ja tietysti hienoinkin yllätys oli se, miten innostuneet kaikki, koko henkilöstö oli tästä ja ne, jotka oli tiiviimmin mukana ja ne, jotka oli sitten vähän vähemmän mukana, niin kaikki oli innostuneet ja kaikki antoi kyllä paljon tähän ihan alusta alkaen haastateltiin ja käytiin ihmisten ajatuksia läpi ja saatiin ne kaikki kiteytettyä, niin taisi tulla muutama 1000 erilaista ajatusta ja heittoa. Se on ollut todella hieno havaita ja ehkä yllättänyt heitä itseäänkin, että miten arvokasta se oli olla mukana. Suosittelen ehdottomasti tätä ja tämä olisi tarvinnut tehdä jo tietysti paljon aikaisemmin, mutta hyvä edes, että nyt tuli tehty. Ja varsinkin ulkopuolisen osaajan toimesta niin tämä läpivienti oli jouheva ja nopea, mutta kuitenkin kaikki ehdittiin keskittyneesti käydä läpi. Ehdottomasti suosittelen.